Musta tuntui, että mun elämässä oli suunta hukassa. Opiskelu tökki ja olin valmis luovuttamaan. Sitten mulle soitteli joku etsivä. Mä mietin hetken, että minkä ihmeen Sherlockin ne on mun perään laittaneet. Se selitti olevansa Jelppi-verkosta. Mä olin aluksi vähän skeptinen, mutta lupasin käydä sen kanssa kahvilla. Me katsottiin yhdessä mun työkkäri- ja kelahommiakin. Tää Sherlock kertoi, että ne vois auttaa mua. Jelppi-verkolla oli erilaista ryhmätoimintaa ja sellainen starttivalmennus, missä sais kelailla näitä juttuja rauhassa. Ne oli oikeastaan ihan jees-tyyppejä kaikki, ja sain jutella luottamuksellisesti ihan kaikenlaisista asioista, niin livenä kuin eri kanavissakin. Jelppi-verkossa tajusin, että moni pallottelee just samanlaisten juttujen kanssa. Mä löysin Jelpin avulla avaimet mun omaan elämään, ja oon nyt aloittamassa oppisopimuskoulutusta. Älä kerro Sherlockille, mutta on tästä vähän innoissani.